Persona-avatar tuo puolueenne ehdokkaat keskusteltaviksi tekoälyavatarien kautta. Tekoälyavatar rakennetaan aina ehdokkaan luvalla ja yhteistyössä hänen kanssaan. Avatar tuntee ehdokkaan omat mieltymykset, vaaliteemat ja hänelle määritellyn tietosisällön. Äänestäjä voi kysyä juuri niitä kysymyksiä, jotka hänelle ovat tärkeitä. Keskustelu onnistuu tekstillä, äänellä tai videolla ja yli 100 kielellä. Yksi ehdokas ei voi henkilökohtaisesti keskustella tuhansien äänestäjien kanssa, mutta hänen tekoälyavatarinsa voi. Vaalikone kertoo vastauksen ennalta määriteltyyn kysymykseen, avatar mahdollistaa jatkokysymykset ja oikean keskustelun. Puolue ja ehdokkaat voivat olla saavutettavissa 24/7 myös niille äänestäjille, joita perinteinen vaalikampanjointi ei tavoita. Yli 100 kieltä avaa keskustelun myös ihmisille, joita suomalainen poliittinen viestintä tavoittaa tällä hetkellä heikosti. Se tarjoaa puolueelle konkreettisen uuden tavan käyttää tekoälyä. Ei vain kampanjasisällön tuottamiseen, vaan äänestäjän ja ehdokkaan välisen keskustelun avaamiseen. Ei deepfakeja, läpinäkyvästi tekoälyä aina yhteistyössä ehdokkaan kanssa. Ehdokkaiden tekoälyavatarit voidaan rakentaa hyvissä ajoin ennen 2027 eduskuntavaaleja. Mitä aikaisemmin puolue lähtee mukaan, sitä enemmän hän saa tietoonsa myös sitä, mistä kansalaiset ovat oikeasti kiinnostuneita. Koska vaaliavatarit ovat kahden tämän hetken kiinnostavimman aiheen, tekoälyn ja eduskuntavaalien risteyskohdassa, myös median kiinnostus tulee olemaan merkittävä. Tämä hyödyttää kaikkia mukana olevia ehdokkaita. Vuoden 2027 vaaleissa kysymys ei ole vain siitä, mitä ehdokkaanne sanovat, vaan siitä, pääseekö äänestäjä keskustelemaan heidän kanssaan.